Lumikuningattaren valtaistuin on palatsissa kaukana pohjoisessa. Hänellä on jään ja kylmän mahti, ja ketä hän 3 kertaa suutelee. Jäätyy ikuisesti. Se on kuolemaksi. Kai näki hänet. Onko hän kaunis? Hän on ruma. Ulkona ovat hörökorvat ja iso koukkunenä. On parempi, että et pilkkaa häntä. Etkä luule, että pelkäisin häntä. Tule nyt, niin istutan sinut uunin päälle! Kai! Gerda, hän on kuollut. Ei ole. Astu sisään. Pohjoisen on matkaa. Etsin ystävääni. Ja missä hän onkaan, löydän hänet. Olen kuullut Lumikuningattaren palatsista. Hän menee huomenna naimisiin prinsessan kanssa. Prinsessaan? Tästä tulee juhlien juhla salaiselle prinssilleni. Ta-ta-ta-ta! Minä haluan hänet. Sinun sydämessäsi on voimaa. Sen avulla voit voittaa Lumikuningattaren. Ilman Kaita ei ole mitään.